huomenta. Hieno päivä ja aurinko paistaa ja nyt on suht tyyni. Yöllä oli 10 astetta pakkasta. Minä tulin tänne rantaan tarkistamaan minkkiloukut ja mikä siellä olikaan. Ei siellä minkki ollut, mutta joku siellä on. Tulkaapa katsoa, mikä sinne on mennyt. Mä näytän valoa tästä, loukus on niin pimi. Siellä. Joo. No niin, päästetäänhän se ulos. Eli kärppää ei pyydetä. Minkkejähän me pyydetään. Minkki on semmoinen peto, joka ei kuulu Suomen luontoon ja niitä on liikaa. Nyt niitä ei ole vähän aikaan tässä näkynyt, ei ainakaan mennyt loukkuihin. Nyt aukeaa luukku. No, tuleeko? Siellä se vaan kattelee. Nyt se voi tulla ehkä. Kääntyy. Se voi olla, että se tulee tätä kautta. Siitä ei tiedä. Joo, nyt se tulee. Nyt se tulee sinne kohti. Tänne päin? Niin. Jos sä saat kipahtua sen... No nyt se jäi sen alle. Nyt se jäi, se olisi tullut sieltä alta. Niinhän on tuolta, joo. On nyt se oli täältä ulos. Hän tulee täältä ulos. Tuu tänne kuva. Niin, älä tuu tänne. On se kaunis eläin. Täällä pitäisi päästä ulos. Ei oo kovin paljon jäässä. Pelkäsin pahe. Tässä on kuitenkin ollut 10 astetta nyt 2 yönä. Niin, katsotaan mitäs täällä on.
No niin, siellähän yksi pikkuhauki on. Kato. Onpa pikku. No niin. Kyllä siitä yksi ruoka tulee. Joo. Onhan tää sitten jo monta päivää ollut, että syöty muuta. Joo. Saadaanko me kato, saatiin syötti vielä Niin. pelastettua. Kun ei ole nyt muita syöttejä. Hyvä homma. Ja mukava hauki ei ole vetänyt edes naruja ulos. Oli niin pikku. Ei ollut voimaa. Ei. Ei ole muuta syöttiä, mutta silläkin voi tulla. Niin. Niin. Veret pihalle. Mitä kun hauki pulkkaa ja menoks. Viimeinen. Joo, viimeinen reikä. Miten on naru? Narut on ulkona, eli Kato. täällä voi kala olla sitten. Joo. Siellä on. Joo. Joo, ja panee vähän hanttia, että hän Ai ei jaa. tänne tule. Joo. Kato. Joo. Aikamoinen pötkälle. Joo, siinä tuli hyvän koko. Kato sen kita. Kato kuinka iso se on, kun se Joo. on. Paljonko on kiloarvio? Sulla on aika lähelle aina osuu. On melkein 3 kiloa. Niin, Lähes 3 kiloa sanoisin. niin. Täytyy muistaa punnita, kun Joo. menee kotiin. Tää oli hyvä. 2 kalaa. Oh. Hienot värit on. Aha. No niin, sit punnitaan paljonko se tämmönen kaveri painaa. No joo, mä sanoin 3 kiloa, mut väärin meni. 2 kiloa 900. Joo. Tietysti sieltä tuli veri jo pihalle, niin se on tietysti se 100. Ne. Se on aikamoinen
Oh. Olisiko se nyt haukimamma? No joo, tää näyttää koiralta. Niin, kun täällä se nähdään. Niin. Sitten pikkuinen. Punnitsetko senkin? Se ei paljon. Puoli kiloa. Oho. 625 grammaa. Niin. Tästäkin tulee ateria. Niin joo, sen takia Tästä otetaan 2 filettä, niin siinä on just yhdelle ruokailulle filet. Niin. Tosta tulee 2. Tai ei kun siitä, tosta tulee varmaan niin kuin 4 ateriaa, eli 2 päivällä. Niin. Tää on hyötykalastusta. Tää on hyötykalastusta. Ei mitään vapaa-ajahuvia. Ei. Se oli nopea. Se oli nopea. Se oli vaihtanut jo tuon kesäturkin päälle. Niin joo. Tää on toinen yksilö. Niin, joo, ei se samaa. Ollaan nyt vähän ennen vappua ja viime yönä saatiin mukavasti 2 senttimetriä lunta. Ihan normaalia täällä. Normaali vappusää. Nyt on kaikki puhdasta ja valkosta. Ja kyllähän se toisaalta tekee maalle hyvää, että maa on vielä ihan jäässä, niin nyt kun tulee aurinkoisia päiviä, niin sehän kostuttaa sen maan hyvin. Vielä on kuukausi kesää, ainakin kuukausi. Matkalla pilkkimään. Kaveri Frank mukana tulee. Kummallakin on pulkka ja pilkkivehkeet siinä. How is it going, Frank? Pretty good. Okay, we have a beautiful weather today. Oh yes, we have. -3, 3.5 and full sunshine and beautiful and new snow from last night. So let's see what is going on.
You can see here is ice enough. 70 centimeters of ice. So Yeah. it's enough. You can still drive with a big track out here. It's hard. Frank, how is it going? Oh, I'm doing fine. Have you get anything? Oh, yes. 3 perch and all. Oh, good, good. And I think 2 big enough to eat. Oh, very nice. Oh, small one will be a bite for the pike. Oh, okay, good. Siellä se reikä on, mistä ahvenen pitäisi tulla. Katsotaan, tuleeko. Tästä ei ole vielä, mutta odotetaanpa hetki. Siellä Frank kairaa uutta reikää. 20 reikää ollaan nyt ehkä tehty. Ja muutamia kaloja saatu. Frankilla on muutama ja tässä on minun saalis. Eli siinä on 4 ahventa. Ihan suht hyvän kokoisia. Laitetaan puukko tuohon. Niin, tosi puukko on lyhytteräinen, mutta kuitenkin ihan hyvän kokoisia ahvenia. Mutta aika harvakseltaan tulee ja vaan 1 per reikä. Eli hyvin erikoista. Ei ole löytynyt semmoista kohtaa, mistä niitä tulisi oikein kunnolla. Ja sitten muutamia pieniä ollaan saatu ja Korppi kävi heti hakemassa ne. Eli meillä on ollut täällä seuraa. Tämmönen tilanne nyt. Okay. So tell me again about the deep of the water. I think it was maybe 2 meters or something, yeah. It's not much. Very low water here. Mm-hmm. We had to go deeper. But it's getting deep very quick. I know outside there straight away 15 meters. Okay, 50. 15. Oh, 15. Wow, that's Yeah, not 50. that's a lot for here. Yeah, 15. It's already quite much. So let's see what we Especially get. compared to 2 meters. Yes. So good luck. Oh, you never say good luck to a fisherman. That's mean bad luck. Oh, in Germany they say Petri Heil. What's that mean? Yeah, so something like this. Okay. In Finnish you can say kireitä siimoja. That's mean tight lines. Ah, okay. But no good luck. Okay, I will remember it.
kaikki on tyhjä. Eli tässä oli valmiita pöllejä, mitkä nyt vaan halkaistiin sitten haloiksi ja tuonne sisälle rakoliiteriin kuivumaan. Seuraavaksi alkaa tuo rankakasa. Siitä tehdään sitten 50-senttisiä uunipuita. Eli ensin sirkkelillä poikki ja sitten halkomakoneella halki. Ne on siitä parempi ja sitten halkaisupuolesta, että ei tarvitse kuin halastaa kerran, niin se riittää. Ne. Ei tarvitse ottaa useampaan kertaan niin kuin nuo keittiöpuut. Tuo on se pitkä kuin nälkävuosi tuo. On, mutta siitä se menee ranka kerrallaan. Sellainen menee aika hyvin. No juu. Katsotaanko tuolta sisältä. Katsotaan, onko sinne tullut mitään. Sähän et ole nähnytkään täällä minkälaista on. No. Oot sä saanut sitä käytettyä? Alkuunhan sitä pystyi vaan kottikärrystä kippaamaan, mutta nythän mä oon jo toista päivää niin heitellyt niitä. On täällä aika paljon. On. Meinasitko se, että tää pitäisi saada täyteen? No niin, se oli se ajatus, että tämä on tullut ihan täyteen. Ei näköjään. Ne. Ei se mitään. Kyllä nämä riittää kuitenkin ehkä sen Ne. Ja siellähän on toisessa vajassa lisää. Joo. Siellä on. Ja saunaan kanssa sitten. Niin, saunaan menee kanssa. Mutta hyvä. Oh. Hyvältä näyttää. Ja hyvä tuoksu täällä, kun tuore puu kuivuu. Ja Ne. hyvä rakoliiteri, täällä on hyvät raot joka puolella, paitsi katossa. Ne. Vähän tippu vettä tuolta päähän. Siinähän on vasta, siinä on naulareiästä tullut. Ne. Joo. Tässähän on vaan pressu päällä, että Ne. kesällä laitetaan pellit siihen. Joo. Hyvä homma.